Sä armas mummo viihdeöiden ja päivieni ankarain. Taas keskeen honka metsiköiden, mua vuotat kutsut vuotat ain. Luo akkunan jäät huoneeseesi, kuin vahti vakaa murheinen. Et katso sukka kutimeesi, vaan hiipuu liike sormien. Ja veräjään käy katsees nuoli ja tiehen miss on mustamaa. Ja kaiho enteet sekä huoli, ne vanhaa rintaa ahdistaa.